Siellä on se boosteri päällä. On näköjään. Pitää katsoa. Paperiksi. No se on niinku kääntä. Tähän vois pistää kovemmalle. Vielä Niin, ja kai äiti se potki joutuu. niitä mun kortteja. Kuinka ne on täällä näin levottomasti? No. Kuinka sä oot niin levoton? Miksi Shari ei eilen nähnytkään, kun me tätä pelattiin? Eihän me saa. Ei itse asiassa. Oi. Jaha, nyt Tosta oli. tulee ihan rahasto. Okei. Aika nopea. Ja. Okei. Okei. Ja mitä? Tak. Tak. Deva snälla. Anna! Pistetään ne kolikot. Deva snälla nyt. Ei Anna! Come on. Risteeri, se olisi ollut 60 marstinia. 60 marsua. Anna, yllätä! No, en mä edes tiedä, miksi mä olisin halunnut 8 Voisin ollut. Mutta sä yllättänyt siihen Miten saatiin kuitenkin. kanssa siinä? Joku 3. Mihin me päästiin? Vippi. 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 Ja sit siinä tuli keskelle tuli se... 2 kertaa tuli se. Ei kun sitten me päästiin siihen tohon kuutoskolikkojuttuun. Ja se Niin. tuli 2 vajaa täyteen. Niin. Niin. Ja 3 jotain- vajaa. Näitä. 3 vajaa täyteen. 2. 3. Ja missä se säti niin uidusti, kun me jotakin pelattiin? Maira Jorma. Ei, kun se Jonin Doghouse. Doghousessa. No, Niin. Doghouse, sitä mä hain. 100 euroa. Siellä päästiin Aanukseen. 100 marsua. Niin. Doghouseissa päästiin bonukseen. 96 marsua, joo. 97. Plus siitä. 97 mursua. No ja mursuja, jos mennään tonne kymppeihin. Marsut on noita pari euron voittoja, mutta mursut on sitten kymppejä jo. Oi että. Oi että. Voi kele. Kylinkettu. Ei. Snälla. Snälla, mä penka. Kokeile nyt noita spessukalikaita. Pistä toi mega. Semmonen mega sinne yksi. Varmaan tuohon 10 asti. Myös mulla on siihen mahittaa tästä. Oh. Tai sitten 150. Tai sitten Ei vippe. 250. Niin mä ajattelinkin, että aika maista. Kammoista rullailua. Anna ei. Toikin olisi niinku ollut ihan kiva. Aavis. Ei, se oli yhden pääs, kato. Jep. Nyt se tulee tuolta. En lupaile vippelääsiä. Annais jännittää kevoa. Mm. Joo. Ujohko. Se on nyt näin.